Tuleeko takarivi? Hiljaisuutta. Lehterille menijöillekin hiljaisuutta. Kiitän. Tervetuloa. Todella hieno nähdä, että täällä on reipasta porukkaa paikalla, vaikka pikkusen ripsii taivaalta vettä. Veneilijähän se ei tosi haittaakaan, me ollaan totuttu erilaisiin olosuhteisiin ja osataan luovia niissä ihan hienosti, koska se kuuluu osana harrastukseeksi. Niin. Me ollaan kokoonnuttu tänne. Meillä on yksi hyvin yksinkertainen tavoite, ja se on se, että tämän kaupungin päättäjät huomaisi meidät kattavana espoolaisena ryhmänä, ja että veneilyyn liittyviin asioihin kiinnitettäisiin vähän eri tavalla huomioon kuin tähän asti. Meillä on infolehtisiä, mitä me ollaan jaettu tässä ohikulkeville valtuutetuille olemassaolostamme, ja sitten tämän kahvinjuonnin ja haitarimusiikin lomassa on tarkoitus arpoa niitä henkilöitä, jotka pääsee tänne lehtereille mukaan, ja Saajaniemen Risto tässä vierellä on se henkilö, joka validoi sitten, että onko naama tarpeeksi uskottava ja pysytäänkö siellä lehtereillä niin kuin nätisti. Ja sanoit, että jaetaan paita ja ohje. Ja paidan saa jokainen lehtereille menijä, ja Risto on katsonut semmoisen 42-sivuisen ohjeen sitten, millä tavalla siellä lehtereillä käyttäydytään. Minä typistän sen 42 sivua yhteen lauseeseen. Siellä ollaan siististi ja hiljaa. Ja kello 17 jono on tähän näin. No niin, lisäohjeita rupeaa tulee. Kello 17 jono tähän, jotka haluaa lehtereelle. Sinne mahtuu noin 50 henkeä ja siihen asti niin nautitaan tästä päivästä. Mikäli tuolla vaunulla on vielä kahvia, niin sieltä tankataan kahvia mukaan ja jos täällä näkyy poliittisia päättäjiä, niin tällä toivottakaa heille hyvää kokousta. Kiitoksia.